Hän on mies, joka ei pelkää olla hankala. Suuruuden hullu mies, joka uskaltaa nauraa toisten kustannuksella. Hän hallitsee kaikkea näiden seinien sisä- ja ulkopuolella. Hän on Kulosaaren mestari. Se on kyllä suurmestari. Suunsoiton mestari. Ei, suurmestari. Hän on suurmestari. Voidaanko puhua nerona? Pidä pilvi mahdollisimman kuivana. Ei nyt tuli vähän Hikoile! Ei kukaan pysty näin nopeasti, ei kukaan. Okei, tää ei oo hyvä idea. Yes! Mä oon rakastanut sua jo monta vuotta. Kaikkien kakkoskausien isoäiti. Suurministeri. Toinen kausi 8.27. maaliskuuta alkaen MTV3:lla ja MTV-palvelussa. Miten tää on aina näin hankala? Anteeksi, Jaska.